Suora yhteys Kimmo Timosen keittiöön. Kuuleeko Kimmo Timonen ja Philadelphia? Kuuleeko Kime? Hyvystä päätellen kuulee. No hyvin kuuluu tänne ja hyvin menee. Hyvin kuulee. Keittiössä kuuluu. Tämä on minun suosikkipaikka muutenkin talossa, koska tämä poika on tottunut syömään ja syö edelleen. No en tiedä, oliko tämä järkevä ratkaisu, koska vähän ikää tulee ja ryppyjä alkaa tulemaan, niin liian valoisaa on tässä nyt. Mitä kuuluu? Hei, hyvä kuuluu. Kuuleeko Kime meitä jälleen kerran? Hyvin kuuluu. Kuuleeko Kime? Hyvin kuuluu. Hyvin kuulee. Hyvää lauantai-aamupäivää täältä Philadelphiasta. Laittaako muuten tänään Kimmo Timonen kenties puita uuniin tynnyrisaunassa, joka melkein näkyy tuosta takana olevasta ikkunastasi? No totta kai, eikö se kuulu joka ihmisen lauantai-iltaan panna sauna päälle? Siellä on jo jouluvieto aloitettu, kun maskottilöitä nyt tiesä pöydälle. No joo, vaimo ei ole täällä, niin ei ole kukkia, ne laitettiin joulupukki pöydälle. Kiitos Kime sinulle siitä.